Kerron teille, miten valtakunnallista rokotusrekisteriä, että millä tavalla sitä hyödynnetään nyt esimerkiksi tässä rokotteiden niin kuin, käytön seurannassa ja rokotteen hankintojen valmistelussa ja millä tavalla se on niin kuin, hyvin tärkeä työkalu tässä kuviossa. Ja tähän ensimmäiseen dian on koittanut kuvata meidän rokotusrekisteri ja rokotusten kirjaamisasiantuntija Susanna Jääskeläisen kanssa, että millä tavalla niin kun, ja mistä tämä rokotusrekisterin tiedot niin kun, saadaan. Ja, niin meillä on siellä potilastietojärjestelmiä, oli sitten terveyskeskusta tai sairaalaa tai vaikkapa ihan yksityistä sektoriakin periaatteessa, niin on olemassa potilastietojärjestelmät ja sitten on kaksi tämmöistä reittiä. Ja tämä kuva on sen takia juuri niin kun, tähän otettu esitykseen mukaan, koska on ollut epäselvyyttä siitä, että mitä tarkoittaa kanta ja kantapalveluasiat ja mitä tarkoittaa rokotusrekisteri. Ja että on ollut epäselvyyttä nimenomaan siitä, että riittääkö se nyt vaan, että kun asiat menee kuitenkin sinne kantaan. No, meidän kannalta me katsoen niin ei riitä. Ja tämä rokotusrekisteri on erittäin tärkeä työkalu, sillä seurataan rokotuskattavuutta, eli rokotusohjelman toteuttamista, että miten se toteutuu siellä. Sitten sillä rokotusrekisterin avulla niin arvioidaan rokotusten hyötyjä ja mahdollisia haittoja, ja sitten tätä rokotusrekisteriä käytetään myös tähän rokotushankintojen suunnitteluun. Ja tämä rokotusrekisterin tiedot poimiintuu täältä potilastietojärjestelmistä sen jälkeen, kun se rokote on kirjattu sinne potilastietojärjestelmään, niin se poimiintuu sieltä tämmöisen avohilmotietopoiminnan mukana. Ja tämä avohilmotietopoiminta muuntuu tässä, sanotaan näin, että tulee vain yksi tämmöinen yhteinen hilmotietopoiminta tuosta ensi vuoden alusta, eli tavallaan tämmöinen avohilmo ja sosiaalihilmo yhdentyy. Mutta kunhan nyt muistaa, että siis rokotusrekisterin tiedot poimintuu avohilmotietopoiminnan perusteella. No sitten näistä potilastietojärjestelmistä totta kai kyllä menee kaikista niistä, jotka ovat jo liittyneet tähän kantapalveluihin. Ja nythän periaatteessa niin kuin julkinen sektori oikeastaan siellä on ja yksityinen sektori on käsittääkseni aika pitkälti jo myös liittynyt siihen. Eli jos on olemassa tämmöinen sähköinen potilastietojärjestelmä, niin tähän on täytynyt liittyä. Ja tänne kantapalveluun menee myös ydintiedot ja tiedot potilastietojärjestelmistä. Ja sitä kautta niin rokotustiedot on niin kuin terveydenhuollon käytettävissä tämän potilastiedon arkiston kautta. Eli jos jollekulle ihmisellä on annettu rokotus ja sitten ihminen menee jonnekin toiseen paikkaan, niin edellyttäen, että hän on antanut luvan, että niitä tietoja saa katsoa, niin nämä rokotustiedot on näkyvissä sitten myös siellä toisessa niin kuin paikassa. Ja myös sitten sieltä Omakannasta kansalainen voi itse katsoa omia terveystietoja, kuten esimerkiksi niitä rokotuksia, mutta tällä hetkellä nehän on näkyvissä siellä vain niin, että pitää mennä siihen käyntiin, missä se rokotus on niin kuin annettu, niin tavallaan se on pikkusen kankea vielä. Siellä ei ole semmoista, tällä hetkellä vielä semmoista listaa, josta näkisi suoraan, että tuona vuonna olen saanut tuon ja tuona vuonna tuon rokotteen ja tuona vuonna tuon rokotteen. Mutta on kaksi eri asiaa, kanta ja sitten on rokotusrekisteri. Ja millä tavalla sitten näitä rokotustietoja hyödynnetään, mitä tuonne rokotusrekisteriin saadaan kerättyä? No sitä hyödynnetään just esimerkiksi tämän kattavuuden seurantaan ja raportointiin. Ja mä ihan lämpimästi suositan näitä meidän interaktiivisia rokotuskattavuuskarttoja, että siellä sairaalaapteekeissa myös ja lääkekeskuksissa niin käytte ihan katsomassa, niin kuin minkälaista tietoa tuotetaan julkiverkkoon asti. Ja nämähän löytyy sieltä rokottaminen sivustolta ja mä oon kuvannut tuon polun, eli kansallinen rokotusohjelma-osiosta ja sieltä pääsin ne rokotuskattavuusosioon ja mehän pystymme rokotuskattavuustietoja julkaisemaan tietyistä asioista, eli pikkulasten rokotusohjelmarokotteista ja sitten me julkaisemme sitä influenssarokotusten osalta pienten lasten rokotuksista ja ikäihmisten rokotuksista ja sitten meillä on HPV-rokotuskattavuuksia siellä esiteltynä niin kuin ihan julkiverkossa asti. Mutta sen lisäksi, että meillä on tämmöiset atlakset, tämmöiset, mistä pääsee näkemään alueittaista, pääsee näkemään sairaanhoitopiiritason tietoa ja maakuntatason tietoa. Ja pienin taso, mikä täällä tosiaan on, niin on terveyskeskustaso, joka tarkoittaa sitä, että yhden terveyskeskusalueella saattaa olla joko yksi kunta tai useita kuntia esimerkiksi. Niin sen lisäksi, että siellä on siis tämä interaktiivinen atlas, niin sitten siellä on myös esimerkiksi meillä tuolla verkkosivustolla niin hyödynnettynä tätä rokotusrekisteriä siten, että sieltä pääsee katsomaan vaikkapa annetut influenssarokotukset terveyskeskuksittain. Tämä on semmoinen viikoittain päivittyvä tieto ja nyt juuri meillä itse asiassa oli jonkunlainen tietotekninen ongelma, että
alkukausi, nyt kun rokotukset käynnistyivät, niin nämä käyrät nousi nätisti, mutta sitten juuri viime viikonloppuna, kun piti päivittyä tiedot, niin ne eivät olleet vielä päivittyneet. Sitä tieto-ongelmaa just parhaillaan ratkaistaan. Ja sitten tämä annetut influenssarokotukset terveyskeskuksissa niin löytyy myös tämmöisenä luettelona tuosta linkistä, tuolta sivulta pääsee siihen. Että siellä näkyy ihan terveyskeskuskohtaisesti, että paljonko näitä influenssarokotuksia on ehditty antaa. Ja tämä päivittyy tosiaan myös viikoittain, että pääsee näkemään sitä, että kuinka ne määrät siellä nousee. Eli ihan sinne niin kuin tavallaan myös sinne niin kuin julkiverkkoon on tuotu semmoista tiettyä tietoa tästä rokotusrekisteristä, jota voi ihan alueellisesti ja paikallisesti myös hyödyntää. Ja jotta sinne rokotusrekisteriin saataisiin sitä tietoa, niin se kirjaaminen ja tiedonsiirto on ihan A ja O ja keskiössä. Tämä on niin tärkeä asia, että me halutaan, että myös sairaala-apteekissa ja lääkekeskuksissa siis tiedetään tämä perusasia tästä, että se rokotustietojen rakenteinen kirjaaminen, potilastietojärjestelmä on se ensisijainen lähde, mihin tämä koko meidän rokotusrekisteri perustuu. Ja tämän tiedon siirtymisen edellytys on se, että se rokotustapahtuma tilastoidaan tietyllä tavalla tämän avohilmon edellyttämällä tavalla, jotta se tieto siirtyy valtakunnalliseen rokotusrekisteriin. Ja nyt tämä tieto, mikä sitten on keskellä tätä diaa, niin että se rokotteen eränumero kirjataan aina siitä rokotepakkauksesta, on ehkä se kaikkein tärkein tieto, jos teille sattuu jostain syystä tulemaan niin kuin kysymyksiä, että mistä mitäkin pitäisi kirjata, jos jostain syystä tulee, niin että te myös varmasti osaatte tämän ohjata, että rokotepakkauksessa on aina se Suomessa käytettävä virallinen eränumero, että siitä merkataan se rokotetieto. Ja sen avulla me hyvin pitkälle tunnistetaan se rokote tuolla rokotusrekisterissä. On meillä muitakin keinoja sitten, jos sitä eränumeroa ei ole, mutta eränumeron kirjaaminen on aina se paras asia. Mutta sitten mitä tästä rokotusrekisteristä on myös tärkeää tällä hetkellä ymmärtää, on se, että tällä hetkellä se rokotusrekisteri kattaa ensisijaisesti julkisessa perusterveydenhuollossa annetut rokotukset, kuten terveyskeskuksissa, neuvoloissa ja koulu- ja opiskeluterveydenhuollossa ja YTHS annetut rokotukset. Mutta mistä me emme ole vielä saaneet kerättyä tietoa kattavasti, niin on juuri tämä isommassa niin sanotusti, joita annetaan erikoissairaanhoidossa, poliklinikolla tai vuodeosastoilla annetut rokotukset. Myös vähän osa noista terveyskeskuksen vuodeosastoilla annetusta rokotuksista jää meiltä hukkaan. Ja sitten mehän emme ole saaneet tähän asti kerättyä tietoa yksityisiltä palveluntarjoajilta. Me emme ole saaneet tietoja vielä työterveyshuollosta, ei yksityisistä lääkärikeskuksista. Ja nämä kaksi, eli vaikkapa erikoissairaanhoidossa annetut rokotukset tai yksityisen palveluntarjoajan puolella annetut rokotukset, niin nämä ei siirry rokotusrekisteriin vielä, ellei niitä ei ole ihan erikseen kirjattu nimenomaan sellaisen järjestelmään, mistä avohilmatietopoiminta onnistuu. Ja nyt kun esimerkiksi näitä influenssarokotuksia annetaan paljon myös tämmöisillä tahoilla, jotka eivät suoraan ole itse tähän niin kuin liittyneet tähän avohilmatietopoimintaan, niin me se olemme sen takia edellyttäneet, että jos esimerkiksi kansallisen rokotusohjelman influenssarokotuksia annetaan tällaisissa paikoissa, niin pitäisi myös huolehtia siitä, että silloin se rokotus kirjataan erikseen sitten sellaiselle järjestelmään, mistä se tietopoiminta onnistuu. Ja sitten myöskään tuolta puolustusvoimilta me ei ole vielä saatu tietoja, mutta tämä pikkuhiljaa etenee käsittääkseni sieltä alkaisi. Pitäisi tulla ensi vuoden puolella jo ihan kivasti sitten rokotustietoja meillekin tuonne rokotusrekisteriin. Ja mitä tapahtuu ensi vuonna, niin se on se, että tämä HILMO-tietopoiminta niin kuin yhtenäistyy, eli niin kuin kuten tuossa alussa sanoin, niin avohilmo, sosiaalihilmo ja HILMO yhdistetään, ja tavallaan tämä vuoden alusta astuva uusi ohjeistus voimaan, niin tämä HILMO-tiedon sisältö niin kattaa rokotustiedot, eli esimerkiksi periaatteessa sitten erikoissairaudessa annetut rokotukset, niin tämä tiedonsiirto tulee mahdolliseksi osana tätä HILMO-tiedon siirtoa. Tämäkään ei niin kuin ihan tapahdu automaattisesti, vaan kyllä sielläkin täytyy niin kuin ottaa käyttöön tämmöinen rokotusten kirjaamispalikka, ja tarvitaan paljon koulutusta ja henkilökunnan niin kuin perehdytystä, että varmasti ruvetaan saamaan sieltä niin kuin asianmukaisesti kirjattua tietoa. Ja sitten pikkuhiljaa tätä HILMO-tiedonkeruuta tullaan laajentamaan yksityiselle sektorille ja työterveyshuoltoon. Tämä pitäisi mahdollistaa sitten aina pikkuhiljaa yhä laajempi raportointi terveydenhuollon eri alueilta kaikista annetuista rokotuksista. Ja nyt puhun siis kaikista annetuista rokotuksista, en pelkästään esimerkiksi kansallisen rokotusohjelman rokotteista. Ja sitten tosiaan tämä puolustusvoimat tulee pikkuhiljaa mukaan tähän poimintaan, niin aletaan saada kattavasti myös sitten varusmiespalvelusta suorittavien niin kuin rokotuksista tietoa. Ja tästä tämä on vielä laitettu varmuuden vuoksi tämmöinen, että kun jos olette taas jälleen kerran tämmöisenä tiedonvälitysreittinä niin sanotusti, niin kaikki HILMOt samoissa kansissa tämmöinen avohilmo, terveyshilmo, uusi ohjeistus, niin löytyy sitten täältä THL:n sivuilta myös.
Ja tämä rokotusrekisterien voi niin kuin, tarpeeksi korostaa sen tärkeyttä, että se on hirveän tärkeä työkalu meille lasketa sillä rokotteiden kulutusta, seurataan sitä rokotteiden käyttöä ihan alueellisesti ja valtakunnallisesti. Totta kai me seurataan sitä kattavuutta, mutta sitten arvioidaan myös niitä hyötyjä ja haittoja. Mutta etenkin niin me hyödynnämme rokotusrekisteriä hankintojen valmistelussa, että minkälaisia määriä meidän tulisi hankkia mitäkin rokotteita, jotta me voimme pyörittää täällä kansallista rokotusohjelmaa niin, että rokotteita riittää kaikille. Ja niin, ettei tulisi pulaa tai hätää joskus rokotteista. Ja niin, sitten myös siinä tietysti, että kehitämme sitä rokotusohjelmaa. Ja mehän pystymme katsomaan rokotusrekisterit tietynlaisia asioita, vaikkapa rokotteita, ikäryhmittä tai alueita. Et se on ihan hirveän tärkeä työkalu ja sen takia en voi niin kuin liikaa korostaa sitä, että mitä kattavammaksi me saamme tämän rokotusrekisterin tiedon, niin sitä parempi työkalu siitä tulee meille. Ja juuri tuolla sitten täällä rokotelähettömässä, niin esimerkiksi Viivi meillä niin kun seuraa ihan tämän rokotusrekisterin kautta niitä alueellisesti annettuja niin kun rokotteita ja sitten hyödyntää tavallaan tätä myös siinä, että kun meillä on tämä keskitetty tavallaan niin kun jakelu- ja tilaussysteemi tietyllä tavalla, niin juuri sitten esimerkiksi justeeraa siellä vaikkapa influenssarokotteiden niin kun, suunnittelun osalta, että minkälaisia määriä millä kaudella niin kuin minnekin suuntaan niin kuin ensi vaiheessa lähetetään ja näin poispäin. Että tämä on ihan hirmuisen tärkeä työkalu meille.